Dearest friends, very good evening from Finland. Rakkaat ystävät, oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and this broadcast is coming in English and in Finnish. Tämä lähetys tulee suomeksi sekä englanniksi. We warmly welcome you to this meditation into our ASK project for calling and asking help for humanity. Sydämellisesti tervetuloa mietiskelemään kanssamme tähän ASK-projektiimme, jossa kutsumme apua ihmiskunnalle. But really the first I have to again just tell you a little warning, because around us is a huge storm again, and this is still heavier than the earlier ones that we have been having, and it is exactly this area where we are the center of it. Meillä täällä etelässä on aivan mahdoton myrsky. Tämä on nyt kaikista kovin näistä myrskyistä, mitä on ollut. Jotenka pieni varoituksen sana. Meiltä jo meni äsken tässä sähköt, eli se on hyvin mahdollista, että tässä voi myös katketa sähköt. It is very probable that the electricity may be cut. We just had already a little shortcut. So if you lose the connection and you try again and you don't reach us, the reason is that I think we are sitting here in the darkness without electricity. Eli jos tämä lähetys nyt katkeaa ja eikä sitten yhdisty uudelleen, on hyvin mahdollista, että me istumme täällä pimeässä ilman sähköä. So today we are having Egypt, and in that sense we just go forward rather quickly because of the storm. Meillä on tänään Egypti vuorossa ja ehkä sitten menemme aika sutjakkaasti eteenpäin, koska on tuo myrsky tuolla ympärillä. As we see, Egypt is also those heavy risk areas. It is colored in red. Kuten näemme tuosta kartalta, niin Egypti on kanssa tuon korkean riskin alainen maa. But it is very important when we think about the earlier human history. The Egypt has been storing very many mysteries. Mutta muinaisessa Egyptissä, tai muinainen Egypti, on ollut hyvin tärkeä ihmiskunnalla. Sinne on kätketty hyvin monia mysteereitä. Still there are many scriptures untranslated which have been found in the tombs. Vielä edelleenkin on paljon mysteerikirjoituksia, joita ei ole pystytty kääntämään, joita löytyy sitten noista hautakätköistä. In the future there is going to be an advanced school on the first ray. Tulevaisuudessa Egyptissä tulee olemaan ensimmäisen säteen hyvin edistynyt koulu. So those who are on the first ray line will take initiation in that school. Ja ne, jotka ovat ensimmäisellä säteellä, tulevat ottamaan vihkimyksiä tässä koulussa. We must talk about the Luxor of Brotherhood, which is on the fourth ray, and maybe fourth ray is very important for Egypt. Täytyy muistaa Luxorin veljeskunta, joka on neljännellä säteellä, ja ehkä Egyptissäkin on siten hyvin voimakas neljäs säde. Master DK has not been giving us those rays, and also we must remember Master Serapis Bey, who is called Egyptian. Ja meidän täytyy muistaa Egyptistä mestari Serapis Bey, jota kutsutaankin egyptiläiseksi. And he was in one point, we may say that he was like a Christ in earlier times. He was very famous around these areas, also in Rome and in Greece. Mestari Serapis Bey
oli hyvin kuuluisa aikoinaan, aivan samoin kuin Jeesus, ja hän oli todella tunnettu tällä alueella Roomassa ja Kreikassa. It is said that he had enormous library. Hänestä kerrotaan, että hänellä on ollut tällainen suuri kirjasto. But his writings are very guarded, so they have not been found, only some little notes about his teaching. Even though he was very known teacher and had a lot of disciples. Vaikka tämä mestari Serapis Bey oli hyvin kuuluisa ja hänellä oli hyvin suuri määrä oppilaita, niin siitä huolimatta hänen kirjoituksiaan ei löydetä, ainoastaan muutamia. And he is very involved with the coming of the angel kingdom, of the contact which is going to be done with the humanity and angels. So Master Serapis is at the moment preparing that meeting. Mestari Serapis Bey valmistelee ihmiskunnan ja henkilökunnan kohtaamista tällä aikaa. And his job is taken by English master. Ja hänen tehtäviään hoitaa nyt englantilainen mestari. So let us now align with Egypt. Virittäytykäämme nyt Egyptiin. And we will start our meditation. Ja aloitamme meidän mietiskelymme. Breathe in white light, drawing the light down from your soul. Hengitä nyt valkoista valoa ja hengittäen valon alas sielustasi. Breathe through the lower triangle, through 3 lower bodies, the mental, astral, physical, and by sounding Om through each of them. Hengitä nyt alemman kolmion kautta 3 alemman kehosi, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, ja soinnuttamalla Omia jokaisen kehon kautta. Imaginatively form a triangle between you as an incarnated soul, you as a soul upon the higher mental plane, and with the soul of your nation. Mielikuvassasi muodosta nyt kolmio, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansamme sielun kanssa. Visualize even greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Visualisoimme vielä suuremman kolmion, joka muodostuu Shambhalasta, hierarkiasta ja ihmiskunnasta. Virittäytykäämme vertikaalisesti planetaariseen pääkeskukseen Shambhalaan
ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. And then with the planetary heart center hierarchy, which is the great ashram of Sanat Kumara. Ja sitten planetaariseen sydänkeskukseen hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. And with the three heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Ja kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. Visualize 7 ashrams in the hierarchy, through which the 7 divine rays are pouring through. Näe 7 hierarkian ashramia, joiden kautta 7 jumalallista sädettä vuodattuvat läpi. Reaching humanity, the planetary throat center. Saavuttaen ihmiskunnan planetaarisen kurkukeskuksen. And the new group of world servers, initiates, disciples, aspirants, women and men of goodwill. Uuden maailman palvelijoiden ryhmän, vihityt, oppilaat, aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset. Align horizontally with our group members, all of us who are now meditating together. Virittäydy nyt horisontaalisesti ryhmämme jäsenten kanssa, kaikkien niiden, jotka ovat nyt läsnä mietiskelemässä. And with your triangle and triangles, and if you have many of them, visualize them in rapid sequence. Ja jos sinulla on kolmioita ja monta niitä, niin visualisoi ne nopeassa rytmissä. And the co-workers and groups weaving in the light. Ja näe yhteistyökumppaneitasi ja ryhmiä, jotka rakentavat valoa. Let us stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming the front of light and demanding that the good manifest on earth. Seiso ykseydessä Kristuksen henkisessä armeijassa, muodostaen valon rintaman
ja vaatien hyvän manifestoitumaan maapallollemme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 taikka useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name, kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Respond to the vibrations of the Christ. Vastaa nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ, look upon the humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan, ketkä ovat ne, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, lähestyvän Herramme energioihin. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole nyt kanssaihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi. Kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family, suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne nyt ihmisperheesi, kärsivä ihmiskunta, kuten Kristus, vanhin velistämme, tuntee sinua kohtaan. Master D.K. has said, "He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response, will see it accomplished." Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut,
että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. And let us now focus upon Egypt, the country of the day. Keskittäytykäämme nyt Egyptiin, joka on meidän maamme tänä päivänä. Call in your own words help and support for the nation of Egypt. Kutsun nyt omin sanoin Egyptin kansalle apua.
Let us call the soul qualities of the people of Egypt to descend. Kutsukaamme sielun laatuja, Egyptin kansan sielun laatuja rakentumaan. Let us call the forces of restoration and the forces of light for aid. Kutsukaamme nyt jälleen rakentamisen ja valon voimien läsnäoloa apuun. Let us call the purpose of the soul of Egypt to be established. Kutsun nyt sielun tarkoitusta rakentumaan. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadi sen tapahtuvaksi. Let us see the Christ, the coming one, in the heart of Egypt. Nähkäämme Kristus, hän joka tulee Egyptin sydämessä. See the light of Christ creating an unified, defending and protective wall of light around Egypt, magnetizing all good and repulsing negativity and evil. Kristuksen valo rakentaa yhdistyneen suojaavan, vartioivan valoseinämän Egyptin ympärille, joka magnetisoi kaiken hyvän ja hajottaa negatiivisuuden ja pahuuden. Light expands and becomes stronger. Valo vain vahvistuu ja tulee voimallisemmaksi. It merges and blends with the light of the neighboring countries. Se yhdistyy ja sulautuu naapurimaiden valon kanssa.
and with the light of the following countries ja seuraavien maiden valon kanssa. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syria, USA, Yhdysvallat, Australia, Australia, Canada, Kanada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Mexico, Ukraine, Ukraina, Slovakia, Slovakia, India, India, Israel, Israel, Palestine, Palestiina, Pakistan ja Pakistan. Let us now sound the great invocation number 3. Lausukaamme nyt suuri invokaatio numero 3. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may its soul seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu.
Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima palauttakoot suunnitelman päälle maan. See now the returned Christ in the heart of every country. Näe jälleen palannut Kristus jokaisen maan sydämessä. Visualize His light continuing growing so that finally it includes the whole planet. Näe hänen valonsa, joka vain lakkaamatta virtaa ja laajenee niin, että se lopulta kätkee koko planeetan sisäänsä. Visualize the united effort by hierarchy and by us. Visualisoi ja näe nyt yhdistynyt ponnistus hierarkian ja meidän taholtamme. The new group of world servers, women and men of goodwill, and workers of light. Uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon naisten ja miesten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples, your soul friends. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä, sinun sieluystäviesi. Asking help, invoking, demanding, and expressing light stronger and stronger. Pyytäen apua, kutsuen, vaatien, ilmentäen valoa aina vain voimakkaammin, dispersing evil and holding the light of the coming one, hajottaen pahuuden ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. Let us bless the country of Egypt. Siunatkaamme nyt Egyptin maa. And blessing all the countries and the United Nations. Siunaten kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Ja syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Egypt, all the other countries and the United Nations. Levätköön Shambhalan rauha Egyptin yllä, kaikkien muidenkin maiden yllä ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you very much for your presence and your valuable contribution. Suuren kiitokset kaikille teidän läsnäolostanne ja arvokkaasta työstänne. Tomorrow we continue again at 5 a.m. GMT, focusing upon the conference in Paris. Ja huomenna taas jatkamme kello 7 aamulla ja pyydämme silloin apua tuonne Pariisin ilmastokonferenssiin. And now we are grateful that the electricity was lasting, but the storm is still here. But we wish you for your wonderful and peaceful, lovely day or morning or evening or night. Ja toivotamme teille kaikille ihanaa iltaa ja hyvää yötä. Ja olemme onnellisia, että täällä vaikka myrskyäkin, niin sähköt pysyvät. Hear you again tomorrow morning. And now namaste from Finland. Ja huomiseen namaste etelästä.